poika, katsotaan, ha? Tääkö sua kiinnostaa, mitä? Toi mestaruusvyö suunnataan tänään uudelle vyölle. Uudelle vyölle. Tarkoitatkaa, että se on mun vyö. Tiedät sä, missä upeet? Se oli sun! Se oli sun! Tiedät sä, missä upeet, poika? Ha? Kyllä! Ole avautu, poika! Nykypäivän gladiaattoreita, eli showpainijoita, eli wrestlereitä, eli ammattipainijoita. Meillä on myös lajin Suomeen 2000-luvun alussa tuonut Starbuck. Kerro, mitä tuo touhu oikein on? Siis meillä on tämän päivän gladiaattoreita ennen kaikkea. Mä oon aina sanonut tän, että siis ennemmin kuin MMA-kundit, ennemmin kuin nyrkkeilijät, ennemmin kuin kukaan muu taistelulajin edustaja. Tässä päivässä me ollaan kuten Russell Crowen elokuva Gladiator, jossa hänen valmentajansa Marcus Aurelius sanoi hänelle, että voita Rooma. Sillä jos sinä voitat kansan puolellesi, sinä olet kuolematon, edes keisari ei voi koskea sinuun. Se me tehdään. Enempi kuin kukaan muu ja mikään muu taistelulaji, me kositaan yleisö, vedetään yleisö semmoisella tavalla ja semmoisella keinolla mukaan siihen peliin, että jokainen kokee olevansa osa sitä. Ei taida olla kuitenkaan ihan yhtä hengenvaarallista kuin tuo muinainen gladiaattorien touhu, vai? No herran kiitos, ettei ole. Joo, en mä haluaisi henkieni uhalla tehdä tätä. Kyllä mä oon niin monta mä oon luita katkaissut. Mulla on 8 aivotärskyä 20 vuoden ajalta mun painihistoriassa. Mulla on monta eri vammaa. Mulla on nivelsiteitä revähtänyt ja mitä kaikkea. Mutta siis fakta on se, että kuitenkin se, että yleisö muuttuu sulaksi vahaksi sun kädessä. Se on joku semmonen fiilis, mikä se on sanoin kuvaamatonta. Sä katsot taaksepäin sun elämää vanhana kääkkänä, kuolivuoteella, sä tiedät, että sä oot ollut yksi niistä tyypeistä, joka on muokannut maailmaa pienessä pähkinänkuoressa. Miten sä olit 2000-luvun alussa tuomassa tätä lajia Suomeen? Tämä on tosi suosittua varsinkin tuolla Pohjois-Amerikassa. Miten itse päädyit lajin harrastajaksi? No siis mä oon itse ollut fani muksusta saakka. Joku 5-6-vuotias. Joku se oli, ei ollut mikään varmaan Hulk Hogan, mutta joku hänen kaltainen oli TV:ssä aikoinaan. Noin 5-vuotiaana kundina mä katsoin Timmins, Ontario, Canada, mun kotikaupunki, mistä muun muassa Shania Twain on myös kotoisin. Ja minä katsoin TV:stä ja sitten mä katsoin, että siinä on iso lihaksikas, karismaattinen mörkö. Ja mä ajattelin, että jokainen pikkupoika osaa assosioida, se osaa niinku miettiä, että no, tää on niinku supersankari, joka elää. Minä halusin tulla sellaiseksi. En mä halua olla joku kopio tai joku vaan fani. Mä fanaan jotakuta ja kautta elämäni sitten vaan fanaan. Vaan mä halusin tulla siksi. Ja siksi minusta tuli ammattipainija. Tämä on tämmöistä aika maskuliinista äijäilyä. Te tuossa äsken minut nappasitte sylinne ja karjahtelette hyvin testosteronin katkuisesti. Kuinka paljon lajin parissa on naisia? Naisia on muun muassa Japanissa, missä mä oon ollut itse 2-kertainen Japanin mestari. Tänä vuonna helmikuun 27. mä voitin toista kertaa Japanin mestaruuden Tokiossa. Siellä muun muassa on erittäin elävä ja virkeä naispainiskene ja maailman kovimmat naispainijat. Ne gimmat ottaen mättää toisiaan ihan 6-0 niin, että täällä oikeasti tasa-arvostelijat sais tutista sukissaan. Kuinka paljon tuossa lajissa on showta ja kuinka paljon on teatteria ja kuinka paljon on sitten varsinaista urheilua? No se on semmonen niinku sekoitus, se on hankala siis mun kuvata sulle. Siksi vaan, että meidän täytyy we have to be the masters of all these elements. Niin eli täytyy hallita kaikki nämä elementit. Niin, kaikki pitää hallita. Niin kuin Muhammad Ali oli aikanaan nyrkkeilyssä. Float like a butterfly, fly like a bee. Mitä olikaan? Niin, mutta täten ollen, niin siis hän niinku verbaliikansa, ja sama kuin Toni Halme Suomessa, kun oli nyrkkeilijä tai mitä tekikään. Siis niinku verbaliikansa kautta hän voitti kansan puolelleen. Aina ne parhaimmat puhujat, parhaimmat showmiehet ovat päässeet framille. Magic Johnson basketballissa. Niin siksi myös se on meidän duuni, meidän pakko ottaa. Meidän on oikeasti aikuisten pakko ottaa se yleisö eri tavalla kuin muut lajit. Aivan. Kuinka paljon nämä ottelut tavallaan käsikirjoitetaan etukäteen?
Onko se spontaania vai onko se etukäteen käsikirjoitettu? Sanotaan näin, että vanha kunnon konkari, niin kuin joku meikälän, parikymmentä vuotta ollut alalla, 19 maata kiertänyt, 3 mannerta. Ja mä sanoisin, että se tulee jo selkärangasta, se tulee lonkalta. Ei tarvitse enää sanoa mitään eikä puhua. Joku nuorukainen, joka sitten on semmonen keltanokka, niin ehkä hänen täytyy sitten varmuuden vuoksi sitten muutama nootti pistää jokin takaraivoon. Sitten noissa otteluissa on usein tämmöinen good guy ja bad guy, hyvis ja pahis. Mistä se johtuu? Siksi, että kautta historian, ajattelepas nyt Suomen lätkää. Tää pyhä lehmä täällä Suomessa, eiks näin? Mutta kuitenkin, jos ei olisi Venäjää, niin olisiko Suomi-Venäjä-matsi niin kiinnostava joka vuosi? Ei olisi. Herättää intohimoja ja tunteita. Niin se herättää suuria tunteita. Suomi-Ruotsi, jos Suomi ei olisi aikanaan ollut Ruotsin jalkojen alla, niin eikö se olisi niin, että ei olisi hirveä palo enää niin kuin siis sitä matsia kohti nähdä se, että Suomi voittaa? Ja aina on ollut niin, että kun ei voi olla hyvää ilman pahaa, ei voi olla paha ilman hyvää. Tarvitsee protagonisti, tarvitsee olla antagonisti. Meidän laji tekee sen äärimmäisen selväksi. Siksi se kansa, joka tulee katsomaan painia, se voi assosioida. Kaikki ne turhautumiset, kaikki se viha, kaikki se vaikka ärtymys, mitä on viikon aikana kertynyt, oli sitten perhe tai työsuhde tai mitä tahansa, se tyyppi tulee meidän tapahtumaan. Se saa huutaa pääpunaisena, että ilman, että kukaan sanoo, että hiljaa, että ihmisiksi. Se voi tulla paikalle ja purkaa kaikki antipatiat siihen, että hän hurraa sitä hyvää ja buuaa, sylkee alas ja raivoo pääpunaisena sille pahalle. Niin. Tavallaan myöskin ne omat turhautumansa ja frustraationsa ehkä siihen lajiin päästä valloilleen. Miten Suomessa, kuinka paljon Suomessa on noita showpainijoita tai ammattipainijoita? Sanotaan, että tällä hetkellä meillä on Suomessa semmoinen, sanoisin noin 20. Niitä on tippunut pois vuodesta 2003. Minä aloitin kouluttamaan tässä maassa vuonna 2003. 11 vuotta nyt täällä on koulutettu ympäri Skandinaavia, ympäri Pohjoismaita ja myös Japanissa mä oon kouluttanut. Mutta kuitenkin reilusti yli puolet debytenoista, siis ketkä on debytin tehnyt joskus, siis painijoista, on jo tippunut pois. Tää vaatii semmoista sydäntä. It requires heart, intestinal fortitude, strength and character. Niin onko se kuinka vaativa laji se on? Kuinka paljon tuohon pitää harjoitella? No totta kai siis harjoittelu tekee mestarin. Siis toiston jälkeen. Sun pitää toistaa se, mitä sä osaat. Sun pitää hankaa hiossa semmoiseen kuntoon, että se tulee oikeasti takaraivosta. Miten sä itse pidät huolta omasta fysiikastasi? No siis mä oon itse personal trainer. Henkilökohtainen valmentaja. Joo, henkilökohtainen valmentaja. Siis ylipäätään, että monta kertaa viikossa käyn kuntosalilla, käyn lenkillä, teen erinäistä tämmöistä dynaamista treeniä ja sitten olen myös painivalmentajan roolissa, niin kerran pari viikossa menen vetämään treenit kundeille. Sanoit, että sulla on ollut aika paljon näitä haavoittumisia ja loukkaantumisia. Kuinka vaarallinen tuo laji on? Tämä on ennen kaikkea kontaktilaji. Porukka ei snaijaa sitä. Ne ajattelee, että onko tämä teatteria, onko tämä urheilua. Niitä pitää ymmärtää, tämä on ammattipainia. This is professional wrestling. It is an island unto itself. Ei ole toista olemassa. Tämä on siis niinku, this is the sport of kings. Kuninkaiden urheilu, missä tää yhdistyy tää sama teatteri ja tää sama urheiluosio. Ja tää tekee tästä siis pelkästään, mä voin sanoa, että tämä on taistelulaji, tää on taistelutaide. Taistelutaidetta? Joo, siis se on taidetta osittain, mutta myös äärimmäisen fyysinen kontaktilaji, missä sattuu ja tapahtuu jatkuvalla syötöllä. Miten te pidätte huolta? Teillä on varmaan kuitenkin jotain sääntöjä, että ei saa kynsiä kasvoja tai ei saa lyödä nyrkillä. Näin mä olin lukevina. Sanotaan näin, että siis se kultainen sääntö on se, että älä tee sitä vastustajalle, jota et toivo, että sinulle tehtäisiin. Jos et halua, että kasseihin lyödään, älä sinä lähde lyömään kasseihin. Onko sulla lyöty kasseihin? Monta kertaa. Herran kiitos vielä, siis mä oon aikamoissa tikissä ja emäntä voi sen todistaa. Mutta kuitenkin niin, siis mulla on nenä, on murtunut, hampaita on lähtenyt suusta. Mitä kaikkea, siis on revähtänyt siis
kääntynyt, nivelsiteet on revähtänyt jalasta ja niin, kaikkea tämän tämmöistä. Siis, it just happens. Mutta varmaan kannattaa kuitenkin pitää huolta ja olla varovainen. Mutta hei, mennäänpä katsomaan vielä vähän tarkemmin, että mistä tuosta on kyse. Asia selvä. No niin. Otetaanko pikku painidemo tässä sitten? Right. All right, call it. Sha. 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 Ah. Oi. Sha. Ja. Johnny! Sä oot vitsi koko mies! Jassa. Hyvästä vaan. Ei mitään se. Oho. Eli tosta, noin. Satuta sitä! Ja niin poispäin. Siinä on kunnon painidemo, kuinka laji on hyvinkin vakavasti otettavissa. Mä voin vielä näyttää yhden lukon. Eli submissiolukko, joka on nimeltä vanha brittiläinen grovitti. Otetaan siis käsi, viedään leuan alta. Tästä oman ranteen päälle ja miehen ojentajan takaa. Vedän kiinni rintakehään hänen päänsä ja lähden nostamaan omaa kehoani vetämällä häntä sisään. Tässä tuntuu siltä, että niskat oikeasti taittuu ja että äitiä tulee ikävä. Vai mitä, Johnny? Sano, äiti. Äiti. Sano Äiti. se, Johnny! Sano se, niin päästään kotiin! No, sitkeä poika. Hänellä on mestaruusottelu tänään Helsingin No niin, ja Johnny ei Pukinmäessä. sano äiti, Johnny pitää pintansa. Hei, kiitokset teille ja oikein paljon onnea tänään.